Mehtäalahan vaatii semmoista pitkäjänteisyyttä, että sitä ei olla niinku ammattilaisia ihan hetkessä. Ja ei ainakaan sillä asenteella kannata lähteä, että pitäisi saada heti hirmuisia palkkoja ja suoraan vaan niinku työelämään. Että se pitää se harjoitteluvaihe käydä läpi ihan nätisti ja pitää vehkeet pystyssä ja kunnossa ja hoitaa hommat hyvin, niin sillä nyt aika pitkälle kyllä pääsee. Mutta kaikki työmaat mitä tulee vastaan, niin ne tehdään mukisematta, että ei sitä sinänsä mitään. No joo, me ollaan tosiaan Pielaveellä Häviän kuppeessa. Täällä on tämmönen hyvä kuusikko avohakkuu menneillä ja tämmöstähän nyt kelpaa ajella, tukkia irtoaa niin paljon. No varmaan ihan ensikosketus mehtäkoneeseen on joskus pikkupoikana, kun kummi osti mulle semmosen Ponsse elefanttilelun, niin siitä kanssa sitten varmaan on kipinä tullut ja sukulaisia on Mehtälalla aika paljon ollut ja on vieläkin. Ja sitten kaikki isot koneet on aina kiinnostanut ja mä oon jotenkin vähän niinku aina tiennyt, että minähän Mehtäalalle tuu, että se on ollut melkein niinku itsestäänselvyys. Mä oon alun perin tuolta Reisjärveltä, eli aika pitkä matka on tuonne Kuopion kuppeeseen, missä minä koulun kävin, mutta mulla oli semmonen näkökulma siihen asiaan, että kun siellä on kumminkin ihan eri maailma mitä kotikylällä, niin avartaa vähän silmiä käydä muuallakin noin välillä. Ja oli kyllä hyvä kokemus käydä, tutustuin paljon uusiin ihmisiin ja sain paljon hyviä kavereita ja näkökulmiakin, että kyllähän se sitten pikkukylä aina on pikkukylä, että tekee ihan hyvää niin nähdä muutakin maailmaa ja ihan käytännössä vaan ei mulla oikeastaan mitään syytä. Mä halusin vaan nähdä vähän erilaista elämää. Ja kyllä en oo päivääkään katunut, että sinne lähdin. Opettajat oli kyllä tosi hyviä ammattilaisia, että kaikki oli niin kuin enemmän tai vähemmän ollut mehtäkoneiden kanssa tekemisissä. Ja kyllä sitä aina lämmöllä poikien kanssa, kun puhutaan puhelimessa, niin muistellaan niitä opettajien viisauksia, että mitä ne on meille sitten sanonut aina koululla. Ja semmoista. No kyllähän se alkuun jännitti tulla sinne savolaisten keskelle, mutta hyvinhän ne otti minut siellä vastaan kyllä ja meillä oli kyllä tosi hyvä porukka heti ekat 2 viikkoa, kun oli semmoista tutustumista, niin se porukka niinku tiivistyi tosi hyvin ja kaikki tuli niinku kaikkien kanssa toimeen, että ei ollut senkään puolen mitään ongelmaa ja paljon hyviä jätkiä siellä oli ja monesti jutellaan puhelimessa niitä samojen jätkien kanssa, että on saanut kyllä hyviä kavereita sieltä. Parhaimmillaan niin koko työpäivä menee siinä, kun puhuu puhelimessa kavereiden kanssa. Aika sosiaaliselta tämä välillä tuntuu, kun puhutaan päivät pitkin puhelimessa. Että ei täällä kyllä silleen itekseen käytännössä tarvi olla, että nykyään on kuitenkin puhelimet ja vehkeet, niin ei kyllä silleen sen puolesta tylsää ainakaan tuu. Että se on kyllä aika hyvä keli, kun vähän niinku ensilumeet käytännössä. Nyt on vähän niinku talven tuntua jo, että talven tuntua nyt jo ilmassa. No kyllähän se semmosen hyvää fiiliksen tuo, kun tietää, että talvi tulee, niin silloin on varmana hommaa. Ja siinä on se oma fiilis, kun lunta tulee ja on pimiä ja semmonen hyvä keli. Niin no kyllähän se tahti kiristyy aina talvia vasten, että silloin on hommaa ihan eri lailla. Pääsee noille harvennuksillekin paremmin. No, kyllähän nämä vähän välillä vaikeuttaa, jos tulee paljon lunta ja niin on sillä lumealla ne puut, mutta ei se auta sitten kun kaivella niitä sieltä ja kyllä ne ainakin tähän mennessä on kaikki löytynyt, että kyllä se oma semmoisen haasteensa sinänsä tuo siihen, mutta koululla oli semmonen käytäntö, että jos sinne jäi puita mehtään, niin ne käytiin sitten ehtimässä kävelee sieltä koko porukalla. Että siinä ei kyllä kukaan ollut kovin tyytyväinen, että sinne puita jäi. Että kyllä pitää itsekin myöntää, että sinne parin kertaan taisi jäädä, mutta ne kyllä jäi sitten mieleen, että opettajat pisti ehtimään ne puut. Kyllähän se silleen mennä, että lihasmuisti on paras muisti ja paremminhan ne virheet jää silleen mieleen, kun niistä niinku opitaan, että jos sinne olisi jäänyt puita mehtään ja ne olisi käynyt opettajat hakemassa ne puut sieltä, niin nehän jäisi koko ajan, että kyllähän se niinku painuu mieleen eri lailla, kun joutuu tekemään vähän se asia eteen jotakin. Niin. 24 kesällä tulin tänne kesätöihin tänne mottimestareille ja se kesä meni siinä pajalla ja metässä koneita rassatessa ja kyselin, että olisiko niinku harjoittelupaikkaa ja sitten pääsin tänne harjoitteluun ja tuo meni tuo talvikaus sitten ajokoneen puikoissa ja sitten myös moton puikoissa, että tein vähän niinku molempia
siinäpä se talvi sitten vierähtikin oikein mukavasti. Ja 25 keväällä, kun oli valmistuminen ovella, niin lähdin sitten ääestämään präkkellä. Ja oli se ääeskauve siinä. Rupesi sitten armeijaa kolututtamaan ja ovelle. Mä olin siihen armeijaan asti sitten täällä hommissa ja lähdin armeijaan ja sitten harrastuksen puitteissa tuli pikku tapaturma ja nyt on sitten keskeytyksen takia niin uudestaan täällä hommissa tämän väliajan tässä. Niin. Harrastus on vähän erilainen ehkä mitä yleensä, että surma-ajoa tulee serkusten kanssa ajettua ja se ei ole ehkä mitään ihan turvallisinta touhua siinä silleen, että siinä nyt voi sattua kaikenlaista pientä juttua, mutta sillähän se vähän menee, että harrastus koettelee, mutta se ei niinku jätä, että joutuu jotakin asioita punnitsemaan, mutta kyllä mun mielestä on ihan käypä harrastus ja pystyy tämän työnkin kanssa ihan hyvin sovittamaan, että talvella ei paljon seinällä ajeta, niin pystyy olemaan sitten metässä. Semmoinen pitkäjänteisyys, että mehtäalahan vaatii semmoista pitkäjänteisyyttä, että sitä ei olla niinku ammattilaisia ihan hetkessä ja se vaatii sitä niinku yrittäjältä ja myös siltä harjoittajalta itseltään niinku vaatii sitä, että malttaa niinku rauhassa opiskella. Niin se on vähän sama tuossa harrastehommassa, että siinä pitää aika monta tuntia niinku malttaa pyöriä ja harjoitella niinku, jos haluaa jotenkin temppuja tehdä, että se ottaa se oma aikansa, mutta se kyllä sitten palkitsee. Siinä on aika yhdistävä asia tuo harrastuksen ja tämän työsuhteen. Että sitten samoin siellä kans joutuu rassaamaan ja rakentelemaan vähän kaikenlaista ja niin sitä joutuu tällä metässäkin välillä. Ja minä kyllä tykkään semmosesta. Kuorman tekohan perustuu siihen, että pistetään niinku sivuille ekaa ja tehdään vähän niinku semmoista kulhoa siinä, että niinku sivuille ja keskelle, niin ne menee sitten vähän niinku itsestään sinne. Että se rupeaa semmoista jäävuorta rakentamaan, niin romahtaa heti. Sitten pistää tasaisesti noita tyviä ja latvoja, tulee semmoinen tasapainoinen kuorma ja sitä mahtuukin paljon enemmän sitä tavaraa sitten. Yksi hyvä opettaja sanoo näin, että nyt kun te osaatte käyttää nosturia, niin teidän pitää hallita sitä puuta ja kyllä se puu oppii hallitsemaan tarpeeksi kauan niitä ajaa ja miten se pyörähtää minnekin rakooseen ja miten se käyttäytyy ja mikäkin laji miten se käyttäytyy. Että kyllä mä koen, että mä jotenkin osaan puuta silleen vähän hallita jo, että koko ajanhan se kehittyy. Että minut otettiin kyllä tosi hyvin vastaan tähän firmaan, että vaikka onkin nuori kossi ja tämmönen lippalakkipää, niin kyllä on koheltu ainakin minun näkökulmasta samalla lailla kuin kaikkia muitakin, että ei ole tullut kyllä itsellä kertaakaan vastaan semmoista, että ei pysty tehdä tätä, koska on nuori ja kokematon muihin verrattuna. Että paljon on annettu hyviä kaikkia mahdollisuuksia just remonttihommissa ja saanut tehdä vähän vaativimpiakin hommia. Ja samoin niin tuo mototouhu, niin se on aika iso riski sinänsä yrittäjälle kyllä niin kuin ottaa harjoittelija, että paljon on saanut hyviä mahdollisuuksia kyllä. Kyllä minä sain aika hyvää opastusta työelämässäkin tai harjoitteluelämässä, mutta vuorokaverit kohteli hyvin ja sitten aina neuvoi, jos jotakin teki väärin ja antoi hyviä vinkkejä. Ja sitten aina, jos tuli joku ongelma, niin ei tarvinnut kuin soittaa, niin kyllä vastaus sitten löytyi. Ja sitten ihan niin kuin on tosi hyvästi silleen opetettukin, että käyty nostureita säätämässä ja opettamassa ja vähän miettimässä asioita, että miten ne kuuluu tehdä ja miksi ne kuuluu tehdä silleen. Ja sillä tuurikaveriltakin, joka se harjoittelijan kanssa ajaa, niin se vaatii semmoista pitkäjänteisyyttä siitä, että ensinnäkin malttaa niin kuin opettaa sitä harjoittelijaa. Ja sitten mullakin oli hyvä, kun mulla oli niin kuin suhteellisen nuori kaveri opettamassa, niin se osasi sitten itse samaistua niihin asioihin, että miltä se on tuntunut ekan kerran jossakin harvennuksella jotakin ajourua koittaa saa hakattua suoraan, niin se niin kuin oli kyllä hyvä siinä mielessä. Että kyllähän se harjoittelija kannattaa ottaa vastaan sille avoimiin silmiin ja sitten ymmärtää se asia, että siellä koululla ei niitä konetunteja voikaan saada mahdottomasti ja ottaa silleen hyvillä mieli vastaan ja sitten se pitää koittaa vaan ymmärtää, että ei sitä voi olla ammattilainen niinku, ja virheitä nyt sattuu kaikillekin, mutta niistä pitää ottaa opiksi. Minua ei ainakaan ole piiskattu ollenkaan silleen, että ei ollut alussa puhettakaan mistään määristä, että pitäisi saada tuo ja tuo verran tehtyä tai tievarteen, että se ottaa se oma aikansa, mitä se ottaa. Ja mun mielestä niin kuin harjoittelijana ja opiskelijana niin se vaatii semmoisen, se pitää se ala kiinnostaa ja olla se halu oppia, että silloin siitä
siitä, se niinku rupeaa sitten kehittymään ja pitää olla niinku omalla tavalla reipas ja se ajatusmaailma niinku muuttaa silleen, että nyt mä niinku harjoittelen sitä varten, että mä saan siitä tulevaisuudessa työpaikan, että ei ainakaan sillä asenteella kannata lähteä, että pitäisi saada heti hirmuisia palkkoja ja suoraan vaan niinku työelämään, että se pitää se harjoitteluvaihe käydä läpi ihan nätisti ja pitää vehkeet pystyssä ja kunnossa tulla ajoissa hommiin ja hoitaa hommat hyvin, niin sillä nyt aika pitkälle kyllä pääsee. Ei kannata hirmusti ottaa semmoista stressiä siitä asiasta, että pitäisi saada jotakin määriä niin kuin tien varteen, että se pitää muistaa, että kun se mahdollisuus on sulle annettu siihen harjoitteluun, niin kyllä ne siinä vaiheessa se yrittää se ymmärtää, että sitä ei tule saman verran sitä puuta mitään niin kuin ammattilaisellakin, että muistaa, että on mahdollisuus annettu eikä ottaa paineita siitä, että tuohon pinnoon kun niitä puuta laitetaan, niin koitetaan aina tommosia niinku tehdä semmoista vähän niinku aaltokuvioa, niin ne lupsahtaa sitten mukavasti ne puut sinne vähän niinku ite eestään. Vähän niinku tuossa kuormauksessakin samalla periaatteella. Ja sitten kas kahtoo, että jos näyttää, että se lähtee kasaan niinku itsensä päin kallistumaan, niin kääntää sitten noita tyvisiä siihen, että se pysyy niinku tasapainossa tuo pino. Ja siitäpä se sitten purkaantuukin. Ja aina noista reunoilta kun on täyskuorma, niin aloittaa ja toisesta laijasta ja sitten toisesta laijasta ja sitten taas keskeltä. Ja silleen se siitä sitten lähtee purkaan. No en minä näe mitään syytä, minkä takia naiset ei pärjäisi tässä. Et kyllä munkin luokalla oli tyttö ja ihan samalla lailla se ajoi puita mitä muutkin. Että en minä pidä sitä mitenkään ongelmana. Että omalla tavallaan ne voi olla ehkä jossakin asioissa parempia, että kun ottaa asiat vähän rennommin. Mun mielestä pärjää ihan samalla lailla mitä miehetkin, että ei niinku sen puoleen ole kyllä mitään. Työnantaja kannattaa lähestyä silleen, että soittaa ja jos on niinku omalta kylältä tai lähellä, niin kannattaa mennä ihan paikan päälle puhumaan asioista ja kysymään niinku harjoittelupaikkaa tai työpaikkaa. Ja sitten ihan silleen kannattaa avoimin mielin kysyä, niinku, jos vaikka mehtalalle haluaa, että olisiko ylipäätään töitä, että ei niinku rajaa sitä pelkästään siihen konehommaan. Että ainakin jos minä olisin yrittäjä, niin kyllä minä pistäisin vaikka just jonnekin hallille vähäksi aikaa, että näkisi minkälainen kaveri se on. Että ei kannata niinku silleen niin putkinäyllä tavallaan pelkästään sitä omaa lempparijuttua niinku hakkee. Kyllä minä niinku näen itteni tällä mehtalalla vielä tulevaisuudessakin, että en näe mitään syytä kyllä vaihtaa ja toivottavasti onkin tulevaisuudessa tällä alalla. Että tästä tämä työmaa kun saa ajettua, niin siirretään kone seuraavalle ja homma jatkuu samalla lailla. No kyllähän se armeija väkisinkin sitä työntekoa niin kuin häiritsee, mutta se on velvollisuus mikä suoritetaan ja siellä on lomia sitä varten, että pääsee sitten mehtään lomilla. Kyllä mä motolla tykkään enemmän niinku olla harvennuksella, kun siinä on niinku semmoista vähän niinku hifistelyä enemmän, että omalla tavallaan haastavempaa, niin siinä näkee se oman käden jälleen paljon paremmin mitä aukolla. Ajokoneelle omasta mielestä paras työmaa on semmonen, mikä on niinku yllättävän lajipuhas, että muulla ei ole sinänsä väliä. Mutta kaikki työmaat mitä tulee vastaan, niin ne tehdään mukisematta, että ei siinä sinänsä mitään. No ehdottomasti kannattaa kyllä lähteä opiskelemaan tätä alla, että vaikka se voi alkuun vähän jännittää, niin kyllä se on sitten se arvosta, kun se homma oppii, niin ehdottomasti suosittelen kyllä pikkasenkaan semmonen tunne. Eikä kannata miettiä sitä silleen, että ei ole aikaisempaa kokemusta mistään konehommista, kun koulussa ja työelämässä oppii ne asiat, että ei sun tarvi olla 10 vuotta maajussina, että sä voit edes miettiä mehtäalla. Että kyllä tänne voi tulla ihan pääkaupunkiseudultakin asti tänne mehtään, että ei se niinku mitään semmoista vaan. Sopii niin miehille ja naisille ja kaikille tämä ala, että en mä näe mitään syytä minkä takia tämä ei jollekin niinku sopisi, että suosittelenkin.